Ei, tässä on Suomilogs ja Max Remote. Max Remote on toi, joka seisoo tossa mojessa. Me aloitettiin nyt Minecraftia kännykällä. Tällä. Joskus tulee videot, joskus ei. Ja tosi kompimestä jaksoa. Niin. Nyt me aloitetaan. Täällä on crafting table. Joo. Meiltä voi tulla yleensä jotakin Toi sensitivity vähän liian isoilla. Me voi tulla Suomi-logikin kanssa jotakin muitakin pelejä. Se on Suomi-logi. Niin. Missä se crafting on? Se on mulla. Anna. Tai laita maa. Mä en hakkaa puuta. Noin. Siinä on lapiokin kuuluu siihen veneeseen. Ei. Se on vähän niinku airo. Tästä tuli airo. Suomi-logiksi. Kun me saadaan tarpeeksi tilaa, tehdäänkö kahdestaan sit se joku spesiaali? En tiedä, en minä spessu ite. No olis se ihan kivaa. Ei sun tarvii joka väliin sanoa mun nimeä. Tai se Suomilo. Täällä on lammas. Tää on tällainen hieno. Mä hankin meille villaa. Mulla on villaa. Max Remote. Tuu katto. Ton kyytiin mä voin tulla. Voitko? Voin. Oota, mä kokeilen. Jee. Mä oon täällä. Souda. Mä en pysty. Hei. Mitä? Souda. Okei. Ei. Mä nousen. Varat, ei happi lopu. Souda. Pystyykö mä tästä? Pystyn. Nais. Kokeilin vaan. Paina kumpaakin samaan aikaan. Rantaa päin. Tää vähän lagaa. Me rantaa. Menossa on. Aha, mä olin suovahingossa. Mä yritin tulla tätä venettä. No oota kun mä pääsin pois. Muutenkin tuolla liikkuminen on aika jäykkä. Aloitetaanko tehdä tota? Ei vielä. Ei tätä kun on paikka sillä ensin. Mä korkeamman olla saarella. No se on hyvä. Mä menen tsekkaan, onks tää niinku... Jatkuuks tää? Onks tää niinku, että me asutaan vaan pikkusaarella? Ei täällä taida olla ihan mitään. Tee oma vene. Ei kun oikeastaan mä droppaan te sulle. Se on oma vene. Koska se on toinen. Niin. Joo, mä en saanut sitä venettä. Ois mä nettissä. Mä teen itselläni itse vene. Toivotaan nyt, että maata löytyy. No sanoo, liikkuminen on jäykkää. Ei oo. Mulla oli vaan maas kiinni. Joo, voiko sä ottaa? Mulla on kohta vene kasassa. Joo. Jäi.
kasassa. I'm ready to go. Sä oot siellä. Lahdessa syöty mietut taas kesiä. Liikkuminen on jäykkää. Niin sulla. Aina kumpaakin vaan samaan aikaan pohja. Niin tästä No, tuli mitäs myös tuolla? meduusoja. No kuide. Mulle. Eikä meru. Niin jos sä lyö niin ne ruiskottaa mustetta. Mälli. Ootas mä teen yhden sumalan. Eiks tää mulla näin jäykkää? Max. Mitä? No. Vähän oot kaukana. No kai kun tää on niin jäykkää. Tuolla päin näyttäis olevan jotain maata. Määtä näkyvissä. Ehkä. Tai me joudutaan aloittaa uusi maa. Ei. Ei varmasti aloita. Me etsitään maa. Me löydetään maa. Coach. Käännetään tonne päin. Tonne. Okei, mä oon eksynyt. Tuli eteenpäin, mä venon. Sama just ala tuli. Käy hakee nopeasti. Mä etin sillä välillä maata. Noin. Paljon sitä video kestänyt jo? No 7 minsa. Joo. Yes. Maata löytyy. Se alkaa taas. Yksin. Here I am. Ja kännykkä ruutus. Kuinka pitkä video tästä tulee? Mä tiedän, mä löysin maata. Katsotaan nyt. Verto heille uudella. Mä en tiedä missä oot. No sit kun tuut vastaan, niin sit näet. Hetkonen. Onks tossa joku ottamassa? Tää on uusi Mä katon Toi on uusi. Leafboardi. Toi tuli viime päivityksessä.
Miten nyt sit tullaan pelaamaan? En mä tiedä. Ei, vene karkaa. Pitäis voi kertoa mitä muut pelee sun kanavalla? En minä tiedä. Ei se kyllä kai sitten voi Kuole. Kuole. Perkele. No niin. Ei se nyt vaan alku olla. Mikäs mun brightnesskin on? Sinne alas. Lava se nyt tää pelikaadu. Pelikaadu. Alas. No, kyllä se vaikuttaa. Perkele. Hei hetkonen. Mulla olisi miakka. Sompi venää hetki, mä vaihan sortumaan, kun meidän tekee miakka. Sinä se mun brightness. Koska puuskasta ei mennyt. Da punk. No niin, saatana. Kato. Fuck you. Missä? Lähde pois sun veneestä. Missä? Lähde pois sun veneestä, mä oon sun veneen alla. Lähde siitä pois. Minä pystyn meloa paremmin. No. Mitä? Tää ei anna mun mennä tähän veneeseen. Missä hemmetti? Tule kyllä. No, tule. No silti tää on mulla aika jäykkää. Ei tää on jäykkää nyt. Niin, koska mä melo. Mulla on parempi nettiyhteys kuin sulla. Okei. Tuolla. Mä asutaan sitten tuolla. Tuon muuten voi Tää on eri saari, minkä mä näin. tuot sit löytää helposti. Mitä? Sieltä biomista, sieltä löytyy helposti kultaa. Ihan sama, mutta tää on paremman näköinen saari. Voisiko sanoa, että maissa ollaan? Mhm. Jaha. No, nopeasti takas. Tääkin kuoron kisko. Tän takia mä just latan. Hienoa. Takas vaan. Takas parissa. No, pääsi saariin tuolta. Mä oon taas keskellä. Tuo kyyti. Nostaa. Tule kyyti. Kyllä mä uidokki. Tule. Mä oon kyllä voinut uidokki. Tule. Hei. Ois vaan tullut. Penaaks? Eikö mä uin. Siinä on possu, pari lammasta. Mä sain itselleen sängyn. Tää se siis sängyltä, että kun meillä ei olisi missään mitään Täällä on hämpiksi. tulopori kato. Hämpiksi. Box hakkaan. Ei mulla oo miekka. Kato zombia skeleton. Hei hei. Jep. Ois vaan tullut kiinni. Oot kyytissä. Ei kun mä tekee itselleni miekka. Tää on se sama saari. No voi perkele. Mennään takas. Tällä ei tapahdu kenelle vaan. Onko se kyydistä? Tonne päin. Toi näyttää ihan lupaavalta nistalla. Noihän mä sanoin viimeksi. Häh? Gemelus City. Tämä käy. En ole gay.
Tero saatana. Jos on pienempiä katsojia, niin Tero saatanas. voin sanoa, että älkää ottako tosta mallia. Hei. Nyt mä säädän nopeasti se brightnessin. Mulla on ainakin brightness täysillä. Brightness. Nyt sulla on aika hitu. Brightness. Sulla on se aika pienen enää. Nyt se on kisun. Joo, täysille toi ja täysille toi. No, nyt mä näen kaikista pisimmälle. Uutta saarta. Jee. Tää on niinku Stranded Deep. Turpaki. Löytyisiköhän kylä? Kylä. Se on nenämiehiä. Tää ei haju niin hyvin. Tai hajua. Tutkitaan. Mikä se on? Mä haluan kokeilla lyödä tuollaista muimia. Mä voin kertoa tää vaan 2 tämmöstä pienemmästä. Siltä tuleekin musta. Mä kerron, että täällä on vain yksi. Voi vittu. Jatketaanko matkaa? No. Jatketaan toisesta päästä. Jonnekin nyt. Joo. Ei oo 2 eri saarta. Tuot jatkuu. Maybe not. No ei maybe not. Näillä puita. Aha. Oikein. Tämäkin joku uusi kiinni. Taisi niinku silleen. Ei kun ei. Katoin väärin. Paljonko sulla lauta? 17 minsaa, 20 minsaa. Tai sitten ehkä vähän. 21. Mä tein itselleni ainakin miakkaa. Mä tein itselleni haku. Mä tein miakan hakuun lopion kirveen. Mitä? Missä? Mit? What? No niin, saattaa. Mulla on varaa 2 miakkaan. Mulla on varaa nytten yhteen hakkuun ja 2 Mulla on miakkaan. kaikki työkalut. Joo, mä en tarvii kaikkea. Mä nyt heilaa Mä helvetti. voin hakkaa meille vähän muuta. Mene hakkaamaan. Sama käy. Creeperi. Ups. Ei kai sattu. Ei. Miksi mun sattuisi? Koska terveys on kyllä. Mulla on 31 puuta. Meillä on varaa taloa kohta. Uor. Luolassa. Menikö se kolmelle? Eh. Sellaista. Löysin sut. Onko toi pikkukanapas? On pikku. Mä hankin näillä no, en voi tappaa perhettä.
Niin sit pikkusta ei saa lihaa. Muutenkin mua säälittää. Kumpaa sua säälittäis enemmän ittees, jos sä kuolisit vai? Kurpitsa. Ja sit vielä 8. Eli vielä 1. Mä voin tehdä siemeni. Maksi vääntää siemennesteitä. Joo. Lampaan minä löysin sain villaa. Tuuko sä itekin kasvamaan päälle? Kyllä mä voin. Etkö voi? No, mä ainakin on lihaa, sitten armotan niitä. Jos löytyis... Ei täällä oo suosia. Mä löysin aika tasaisen paikan talolle. Niin, mutta ei mä olla varma, että tehdäänkö me vielä taloa tänne. Meidän täytyy katsoa, että jos löytyisi parempia paikkoja. No minä olen yön täällä. Hakkaamassa rautaa. Täällä kuuluu hirveet niinku askelääni. Onko olet sinä? Oho! Mä löysin jotakin hienoa. Kato. No sinne tähän talo. Kysymyksi, miten päästään ylös. Tehdäänkö vaan tikkaat sinne? En tiedä. Kysy multa. Mä oon mitään rautaa tässä menossa. Pumpkin pie. Pie. Vaikka niin. Jos mä löytäisin vielä kananmunan, niin mä voisin tehdä Jes, mulla tekee. pumpkin pie. Yksi lammas, niin voin saada sängyn. Hehehe. Lopusta niin on nyt kuulee. Niin hetken. Mikä täällä on tällainen hirveä valon lähe? Se johtuu, kun on iltakohta. Eiku täällä luolassa. On sinne. Koska ilta... Onks tähänkin tullut joku Blood Moon vai verikuumori? Kumpa on? Mitä? Se kaivut se kullikarvas. Ei vaan missä se kaivu? Missä se kaivu? En mä tiedä. Mä tipuin. Okei. Siis millä sä tarkoitat sen, että on ollut? En mä sit ollut tarkoittaa. Kyllä. Ole hiljaa, saatana. Sulta ei kysytty mitään. Ja? Jaha? Py... No. Mä tipuin aina vaan kerroksesta alaspäin ja alaspäin, saatana. Niin, tuohon peliin tuli jo ämppi.
Eihän, ton tuli luola hämppikset sitten. Haista paska. Lepakot. Lupukot. Jep. Sulla on hieno sadanvarusta. Lupukkoja. Jep. Puukkoja. Kukkia. Hampuu. Jee. Jee, hampua. Tämä käy. Olen savuissa. Perus. Jee, me polteltiin. Sama käy. Olen puripää. Veeti. Tiedon saat. Mua ei kiinnosta. Kato mä näen. Mä löysin tätä sun ihmekivässä. Mä näen sun nimen. Mä löysin. Minne vittu sun nimen? Mä löysin hiiltä. Joo, mulla on kans hiiltäpys. Eikö sä pääse ylös? Pääsen. Helposti. Mä oon laittanut soihtumerkkejä. Minne sun? Onko se? Jos mä sain hiiltä löysin. Hiiltä ei ikinä oo liikaa. Ja sä oot hänäs. Mulla ei aina toi päähän suomeen. Ei. Ehkä. Teenkö uunin? Ei tarvii, mulla on uunivaro. Tää Oot on taas köyhimys. Sä oot hänäs. Tää silti jatkaa vaikka jalka muuttuu. Mä teen tänne portoot. Eli me muutetaan tänne saarelle. Ei, tää ei ole saari. Tämä on yksityinen valtio. Eli Korea. Muhaha. Eiköhän tää video olisi ollut tässä näin. Jep. See Eli- you next time. Joo, moi.